Pikavoitto. Tämän päivän pikavoitto on nimeltään Tritti. Ja tarkoitus on siis kehittää oma pieni mukava sotilasmarssi, jotta kilpailu olisi virallinen. Meillä on virallinen valvoja, joka tänään oman upean uutuussinkkunsa kunniaksi on Idols-voittaja Diandra. Iltapäivää. Hyvää iltapäivää! Joo, Kiitos, sieltä hän huusi Diandra. hyvinkin iloisesti. No niin, meillä on 3 kilpailijaa valittu nyt kisaan. Suurin osa teistä jäi taas kilpailun ulkopuolelle, koska nimenomaan heräsitte liian myöhään. Mutta annetaan nyt näille kilpailijoille, jotka mukaan pääsi, mahdollisuus loistaa. Ensimmäisenä meille sotilasmarssin esittää Antti. Morjens, Antti. No morjesta. No niin, olepa hyvä ja pistä marssi raikaamaan. No minäpä laitan. Minä en tiedä vielä miten se menee, mutta kokeillaan nyt jos se tästä lähtee. Joo. No niin. Todella hieno. Hyvä, Antti. Hyvä, Antti. Jää sinne odottamaan. Seuraavaksi meitä marssittaa Joonas. Terve, Joonas. No terve. Ei muuta kuin pistät marssin raikaamaan. Ole hyvä. Noniin. Joonas! Ei me olla missään sirkuksessa. Niin, tää oli sotilasmarssi, Joonas. Sama asia. No tavallaan joo. Mut vähän häpeä. No jopa. vähän silti. No No ei, niin. se oli hyvä. Jää sinne odottamaan. No niin. Otetaan viimeinen kisa ja hän on Arttu. Hei Arttu. No moron. No niin, annapas tulla sotilasmarssisi. Trintin, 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 tin, trintin, tin, ti, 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 ti. Mä en voi tehdä muuta kuin näin. Molemmat urut soi yhtä aikaa. Näin on. Mahtavaa, Arttu. Kiitos tästä Mä esityksestä. tykkäsin tosta Rintintin kohdasta erityisesti, Rintintin. koska siitä tuli tällaiset koiramuistot mieleen. Mutta eiköhän tää ole ihan Tää on selvä peli. aivan selvä. Jos yhden marssin tahtiin meidän pitäisi lähteä tuonne torille käppäilemään, niin me valittaisiin silloin meitä marssittamaan Antti! Jee! Antti, se oli aivan loistava. Pistäpäs meille vielä pienet sävelet siitä sinun upeasta marssistasi. Ootas, korvi on vähän epävirallista. Noin. Noniin. Se oli se alkusoitto. Pikavoitto.